Hei kaikille, Suomartakat tässä ja hyvää perjantaita. Ja nyt tässä nyt ratikkaa kuvailetaan. Taas se sitten 3U. Katsotaan jos jossain vaiheessa voitais kuvata 3 tai mennä 3Ulla. Mua kiinnostaa mikä se U, se 3U mahtaa olla. Sieltä tulee yksi ratikka, se on varmaan. Se voi olla NR1 tai NR2. 3H. Se on varmaan ML NRV2, katsotaan. Joo, se on se NR2. En mä kyllä nyt kyytiin tuu. En mä kyllä nyt. Katsotaan milloin seuraava ratikka tulee. Kymmenen minä. Nyt. Ottakaas hetki. Kahdeksan minuuttia. Ei tässä ole muuttunut vielä mitään. Silti vaan samaa. Mihin asti tää kartta muuttuu? Kolmatta. Eli maaliskuussa ja sitten kesäkuussa sitten. Eli ensi kuussa sitten tää muuttuu. Katsotaan miltä sit näyttää. Mä haluan tää 10 tulee takaisin tänne. Kuvaa Vallilavaa pöllii sen kotilinja. Vallilavaa pöllin kotilinjan. Joo. Te varmaan näette sen video, että mä menin tästä 7B:ltä tästä. Sitten tästä ja sitten tänne. Mä haluaisin kyllä mennä tästä 9B:ltä tai 6B:llä tai 1:llä tai 1T tai 9T ja N, 6T tai 7T. Pistä kommenttiin mikä linja sitten. Tää 2, mikäs muu. Ota hetki. 4 koko reitti. Mä itse asiassa menen vaan Melane sairaalasta tänne vaan. 2 tai mikä ihan tahansa tai 3 tästä 3 Pikkuhuopalahdesta sitten tänne ja sitten se muuttuu 2 ja sitten menee tästä koko reitin sitten tänne ja sitten tästä sitten se kääntyy ja sitten menee tästä sitten menee 3 ja sitten pistä kommenttiin niin sitten mikä linja mä voisin mennä. 8T voisi olla hyvä. 3N, mutta se on kulkee vaan yöllä. Jollakin H-ratikalla jostakin tästä kohtaa ruskeas oli. Jostakin tästä kohtaa sinne. Ruskeasua. Tosta kyllä se 3N otettu pois, niin sit se ei enää varmaan kulje. Tai kyllä 400 tilojen spesiaalina ois ehkä mennä Helsingistä Siuntioon. Eli Helsingistä Siuntioon, että
tästä sitten alkaa ja sitten mennä tästä. Tai sitten voi jollakin Helsingistä Tikkurilla. Joo. Ja mikä se 3 HOO? Mikä linja se on? Ja 1 TÖÖ. Mitä näitä on? Kyllä sitä pitää sitten jossain vaiheessa testata, kun on aikaa. Joo. Siinä menee pyt. Ja nyt näyttää olevan, että sieltä tulee 1 ratikka sieltä. Se on varmaan siirto- ja opetusajo tai ei-linjalla tai koeajo. Kun mä oon nähnyt tässä vaan pari koeajoratikoita. Se saattaa olla ei-linjalla saattaa näyttää. Siitä meni ei-linjalla Arctic X34. Tai Ford City Smart. Joo, mutta tässä olisi hyvä kuvata, että kamerateline, jo, että mulla on tommonen yksi kotona, mutta siinä puuttuu yksi osa siitä, että pitää jossain vaiheessa hankkia tommonen joku osa siitä tohon kameratelineeseen ja sitten sen on 2 eri osaa, pystytään jo vaaka. Joo. Kaksi minuuttia. Tai jossain vaiheessa voitais mennä Kivenlahti, Vuosaari, mutta tossa on ratatyöt tossa, niin sitten bussilinja 99V menee siitä, että sit pitää Kivenlahdesta tonne Mellunmäkeen. Et katsotaan. Oispa kiva, jos 10 tulisi tähän takaisin, kun Vallila vaan pöllii meidän linja. Vyöhykkeet. Lataussovellus puhelimessa ilmaiseksi sovelluskaupasti. Voit myös lisätä omia paikkoja ja linjoja ja pysäkkiä sekä saada ilmoituksia reaalisesta mahdollisesta häiriöstä. Jahas. Eli voi lisätä omia linjoja. Nyt kyllähän se kohta se pitäisi tulla. Tuolta ehkä te ette varmaan näe tai näettekö, mutta sieltä tulee ainakin 1 ratikka sieltä. Tässä on Arctic Ford City Smart tai X34. Tässä oli ennen se vanha aikataulu, mutta nyt se 0 minuuttia. Katsotaan, jos ne kohtaavat. Se ei nyt näe siinä. Se ei oo kyllä vielä siellä. Uusitien tuolla. Nyt se vähän näkyy. Niin, nyt se tulee.
Nonni. 7H ja 3. Onks se? Joo. En mä kyllä nyt tuu kyytiin. Sinne meni. Ja tonne meni. Joo. Mutta kiitos kun katsoi tämän videon. Nähdään sitten ensi videossa. Ja hyvää viikonloppua kaikille. Hyvää perjantai-iltaa ja viikonloppua kaikille. Ja nähdään sitten huomenna. Moi moi!